Paketti hiivaa. Haluut sä turpaas? Kyllä. Tästä et sitten kerro. Ossille! Ossi. Seppo. Halu makuuhuoneeseen. Haista paska. Mitä? Haista paska. Tustitte omaan kylpyammeeseen. Haluut sä turpaas? Mitä? Haluut sä turpaas? Senkö? Ei voi estää! Homoja. Haista Perunamuusia. Kyllä. haista paska. Mun nimi on Laitela. Seppo. Laitela. No niin, tässä on sulla Kengänkuva persuksiin. mun nimi on Senkö? Homo. Paska. Peruna Marti on vanha paska. Seppo. Seppo. Homo. Noin! Ismo, lopeta! Noin! Häile siitä verraston pihan homo. Mitä on suuman uudestaan? Haista Seppo. paska. Joo. Haista paska. En ikinä. Seppo. Haluut sä turpaas? Noin! Haista paska. Haista paska. Ei. Katos. Noin! Sä ja. Katos. Noin! Mitä helkkaria? 3, 2, 1. Sä ja. 30 euroa. Pidäs poika pääs kiinni ja kuuntele. Mäntyluoto. Vittu, nyt mä sekosin. Mitä helkkaria? Niin sokesaan. Taulus näin. Takkisnaamille nää. Häile siitä verraston pihan homo. Mitä on suuman uudestaan? Haista paska. Jumaliste! Vittu. Homo. Haluut sä turpaas? Kyllä se on toi Maarit. Ota alasmaa. Haista paska. Homoja.